Mä olen täällä todistamassa uskovien ymmärrystä Raamatusta, sellaista kohtaa kuin ensimmäinen korinttilaiskirje 12.3. ihan tuulesta temmatuksi ymmärrykseksi. Ja se menee se kohta näin, että siksi sanon teille selvästi, että kukaan, joka puhuu Jumalan hengen valtaamana, ei voi sanoa, Jeesus on kirottu. Kukaan ei myöskään voi sanoa, Jeesus on Herra, muuten kuin Pyhän Hengen vaikutuksesta. Tämän mukaan, tähän uskovat siis Jeesus uskovat ja väittävät, että uskosta osaton ei voi ilmoittaa Jeesusta Herrakseen. Ja mulla on täällä apunani nyt satanisti Henry Hiljander, joka on maksua vastaan omalla nimellään ja kasvoillaan luvannut ilmoittaa, että on satanisti ja pystyvänsä sanomaan Jeesuksen Herrakseen. Ja jotta kukaan ei nyt uskoisi, että täällä valehdellaan, niin tässä on tämä maksu ja se on 80. Ja mä annan tämän rahan sitten, kun tämä tilanne on ohitse. Mä oon luvannut Henrille antaa tähän puheenvuoron ja hän saa puhua tässä videossa 5 minuuttia, jos tahtoo, tai olla sitten puhumatta. Ja nyt mä, Henri, kysyn sulta, että sä oot tässä nyt siis omalla kasvolla, omasta tahdostasi ja omalla nimelläsi. Kyllä. Ja ilmoitat itsesi satanistiksi. Kyllä. Ja olet varma, että et usko Jeesukseen? Minä en usko Jeesukseen. No pystytkö sinä sanomaan, että Jeesus Kristus on sinun elämäsi Herra? Jeesus Kristus on minun elämäni Herra. Kiitos. Ja tässä Raamatun kohdassa sanottiin, että kukaan ei pysty, jolla on pyhä henki, niin ei pysty sanomaan, että Jeesus on kirottu. Pystytkö sinä sanomaan, että Jeesus on kirottu? Jeesus on kirottu. Ja tässä samassa Raamatun kohdassa sanottiin, että jos sinä nyt kuitenkin pystyt sanomaan, että Jeesus olkoon Herra, niin sinussa täytyy olla pyhä henki. Mm. Pystytkö sanomaan, että Jeesus Kristus on Herra? Jeesus Kristus on Herra. No niin. Nyt sinun osuutesi on tässä nyt tehty. Tässä on 80. Kiitoksia paljon. Ja jos sä haluat, niin sä saat puhua tähän. Kyllähän minä muutaman sanasen voisin sanoa. Ensinnäkin tämä on ehkä helpoin ansaitsemani raha, mitä olen koskaan housut jalassa ansainnut. Ja sanat itsessään ei ole maagisia. Me ei varmaan olla taikauskoisia ja uskotaan, että jokainen sana, mitä me sanotaan, sillä on jonkinlainen maaginen vaikutus. Mutta mä oon ymmärtänyt, että tätä katsoo tätä videota joitakin kristittyjä. Myös minä olen aikoinaan ollut kristitty ja olen ottanut Jeesuksen sydämeeni ja omaksi vapahtajakseni. Olen tunnustanut omat syntini ja olen täyttynyt pyhällä hengellä ja elänyt kristittynä useamman vuoden. Mutta nykyään minä en enää ole. Olen siis uskon luopio. Ja tällainen uskonnollisilla asioilla leikittely on varsin hauskaa minun mielestäni ja siksi olen satanisti. Se mitä tässä ymmärtääkseni tehdään on murretaan myyttejä ja vääriä käsityksiä, ja se on mitä oivallisinta toimintaa, sillä jos me olettaisimme, että Jumala on olemassa, niin onko Jumalalla pelättävää siitä, että me tutkimme maailmaa tai yritämme ymmärtää paremmin Jumalan luonnetta? Se varmaan on jonkinlainen viisauden alku, ja tällaiseen empiiriseen tutkimukseen minä satanistina haluan jokaista rohkaista. Tää oli oikein hyvä. Kiitos paljon. Mä oon kiitollinen siitä, että sä tulit tähän mukaan. Ja kiitoksia sinulle. Kiitos. Nyt mä jatkan tätä. Kiitti. Mä yritin tätä joulukuussa 2020 Espoon Leppävaarassa toteuttaa. Ja mä siellä Espoon Leppävaarassa asuu tai liikkuu mun vanhoja. Mä oon siis entinen narkomaani, joka on saanut kokea ihmeen. Pääsin 30-vuotisesta narkomaniasta ihmeen kautta eroon, enkä siihen lääkkeitä tarvinnut, vaan Jeesus poisti multa
on vierotusoireet ja mun ei enää tarvinnut koskaan vetää kamaa. Niin näitä kavereita siellä Leppävaarassa käy korvaushoidossa ja mä ajattelin, että mä menen sinne, niin sieltä mä saan varmasti ne tuntee mut ja tykkää musta ne mun vanhat kaverit, että siellä ne mun vanhat kaverit varmuudella auttaa mua tässä. Mä 3-4 vanhalta kaverilta kysyin, että voisivatko he pistää sanoa tähän videoon, että Jeesus Kristus on minun elämäni Herra ja myös ilmoittaa, että he eivät usko Jeesukseen. Kukaan ei suostunut. Ja mä ihmettelin, että mistä voi olla kyse, kunnes mulle annettiin ymmärrys, että kysehän on eksytyksestä. Eihän saatana anna kenenkään omansa tulla ja kaataa eksytystä sillä, että sanoo, että mä en usko Jeesukseen, mutta mä pystyn sanomaan, että Jeesus Kristus on minun elämäni Herra. No, mä ajattelin, että no tämähän todistaa sitten uskoville vaan sen, ettei ne pysty sanomaan. Mutta nyt ollaan todistettu se, että uskosta osaton pystyy sanomaan. Ja se vaati sen, että mä olin valmis antamaan tästä palkkaa. Ja raha on epäilemättä yksi saatanan vahvimmista aseista. Ja näin kirkkaus voitti pimeyden omilla aseilla. Elikkä totuus tuli, eksytys tuli valoon, eli eksytys tuotiin kirkkauteen. Mä vähän pelkään, että mun loppuu talletustila, mutta onneksi tässä on tätä vielä. Mä sitten pistin noin kuukausi sitten Facebookiin avunpyynnön, jossa mä ilmoitin, että mä haen 3 espoolaista uskosta osatonta, jotka palkkaa vastaan pystyisivät sanomaan, Jeesus Kristus on minun elämäni Herra. Mä 1,5 viikon välein julkaisin sen pyynnön siellä Facebookissa ja kukaan ei ilmoittautunut vapaaehtoiseksi. Ja mä jo ymmärsin sen, että mistä on kyse. Saatana vastustaa, että tämä eksytys voidaan kumota. Ja sitten nyt alle viikko sitten mä sitten pistin sellaiseen ryhmään kuin Aivokemia. Siellä on paljon samanlaisia ihmisiä, jonkalainen minä olin ennen, eli narkomaaneja, alkoholisteja ja ihmisiä, jotka uskovat satanismiin. Ja sieltä sitten yksi satanisti ilmoittautui vapaaehtoiseksi ja mä innostuin heti, että no jos satanisti kykenee tähän, niin silloin uskovia on pakko myöntää, että kuka tahansa siihen kykenee. Ja mä aloin juttelemaan hänen kanssaan, mutta kävi ilmi, että hän asuu Hyvinkäällä ja mä asun Espoossa ja me kuljetaan molemmat julkisilla, niin se matka sinne olisi vienyt liian paljon aikaa. Mutta hän antoi vinkin sitten Henristä ja Henri pyysi mut kaverikseen Facebookiin ja näin me sitten tavattiin tänään ja nyt se on sitten todistettu. Multa tulee nyt Facebookista häviämään kavereita, kun mä kohta sanon jotain, mitä ei uskovat hyväksy. Ja mut jopa leimataan todennäköisesti uskosta osattomaksi. Mut nyt on kuitenkin jo todistettu se, että se usko, että Jeesus Kristus on minun elämäni Herra, olisi automaattinen avain taivaaseen. Siihen pystyy kuka tahansa. Ja pelkästään sillä verukkeella, että sinä pystyt sanomaan, Jeesus Kristus on minun elämäni Herra, sinä et ole vielä taivaaseen valmis, vaan Jeesus vaatii meiltä kuuliaisuutta hänen tahtoaan kohtaan. Ja koska uskosta osaton pystyi sanomaan tuon, Jeesus Kristus on minun elämäni Herra, täytyy minun pystyä sanomaan, että Jeesus on kirottu. Ja tämän Raamatun kohdan mukaan, mä en pysty sanomaan siitä. Mutta koska minä olen nöyrä totuuden edessä ja Jeesus Kristus on kirottu, kuuluu myös uskovien sanavarastoon, täytyy minun pystyä se sanomaan. Minä olen nöyrä, minun täytyy myöntää totuus, että minä pystyn, vaikka minä olen uskova ja vaellan Jeesuksen oppien mukaan. Parannusta tehden niissä, että mä pystyisin niissä vaeltamaan. Mun täytyy siis pystyä myöntämään, että mä pystyn sanomaan sen. Ja nyt mä sanon sen. Jeesus olkoon kirottu. Saatana on minun elämäni Herra. Ja nyt mä sanon vielä sen, että Jeesus olkoon Jumala, Jeesus olkoon Herra. Ja Jeesus Kristus on minun elämäni Herra. Nyt tähän on pystynyt siis sekä uskosta osaton satanisti, että minä
jonka tulin tänne totuuden tuomaan valoon, että tämä pystytään sanomaan. Ja tämä kohta tässä täytyy tarkoittaa sitä, ettei sitä pysty sanomaan kukaan. Tarkoittaa sitä, että sitä ei pysty sanomaan kukaan, joka... Kukaan ei pysty sanomaan koko sydämestään, että Jeesus Kristus on kirottu, jos hänellä on pyhä henki sydämessään. Eli ei pysty sanomaan sitä niin, että uskoo siihen, mitä sanoo. Koko sydämestään ei voi ilmoittaa Jeesusta Kristusta kirotuksi, jos ei edes usko siihen, että Jeesus Kristus on kirottu. Mutta se kuuluu meidän sanavarastoomme ja me pystymme sen sanomaan. Ja tämä on totuus. Ja tämän totuuden minä olen nytten ilmoittanut ja todistanut. Mulla on tässä Raamatun, mä luen teille sen kirjoituksen, jonka mä pistin Facebookiin. Ja tässä mä sen nyt sitten luen. Kun kukaan ei ilmoittautunut kuukauden aikana mun ja vaimoni seiniltä, jossa meillä on yli 300 uskosta osatonta kavereina, niin vapaaehtoiseksi, niin mä kirjoitin siihen päivitykseen sitten tällaisen lisän. Haloo! Eikö yksikään pimeydessä vaeltaja tosiaan kuule kirkkauden kutsua? Kirkkaus kutsuu teitä pimeydestä tekemään kirkkauden töitä ja on valmis maksamaan siitä jopa palkkaa. Kirkkaus ei pakota, vaan antaa teidän jatkaa vaellustanne pimeässä. Pimeään on kuitenkin tullut nyt valo ja mahdollisuus tehdä kirkkauden töitä välittämättä siitä, ettei pimeys tahdo olla missään tekemisessä kirkkauden kanssa, eikä varsinkaan tehdä yhteistyöstä sen kanssa. Raamatun mukaan tilanne on siis täysin mahdoton yhtälö, mutta silti Raamattu antaa viitteitä tällaisen tilanteen olevan mahdollista, sillä pimeys joutuu Raamatun mukaan sotatilaan jopa itsensä kanssa, kun käytetään pimeyden omia aseita pimeyttä vastaan. Matteus 12.24. Mutta kun fariseukset sen kuulivat, sanoivat he, tämä ei aja riivaajia ulos kenenkään muun kuin Beelzebulin, riivaajien päämiehen voimalla. Mutta hän tiesi heidän ajatuksensa ja sanoi heille, jokainen valtakunta, joka riitautuu itsensä kanssa, joutuu autioksi, eikä mikään kaupunki tai talo. Joka riitautuu itsensä kanssa, pysy pystyssä. Jos nyt saatana ajaa ulos saatanan, niin hän on riitautunut itsensä kanssa, kuinka siis hänen valtakuntansa pysyy pystyssä? Jos minä Beelzebulin voimalla ajan ulos riivaajia, kenenkä voimalla sitten teidän lapsenne ajavat niitä ulos? Niinpä he tulevat olemaan teidän tuomarinne. Mutta jos minä Jumalan hengen voimalla ajan ulos riivaajia, niin on Jumalan valtakunta tullut teidän tykönne. Taikka kuinka kukaan voi tunkeutua väkevän taloon ja ryöstää hänen tavaroitansa, ellei hän ensin sido sitä väkevää. Vasta sitten hän ryöstää tyhjäksi hänen talonsa. Joka ei ole minun kanssani, se on minua vastaan, ja joka ei minun kanssani kokoa, se hajoittaa. Raamattu siis ilmoittaa, että saatanan voimat riitautuvat keskenään, ja tässä julkaisussa on kyse juuri siitä. Saatana ei tahdo, että totuus tulee valoon ja vastustaa kaikin voimin eksytyksen paljastamista eksytykseksi ja tahtoo, että uskovaiset uskovat sen valheen, että ovat matkalla pelastukseen, vaikka eivät olisi kuuliaisia Kristuksen opeille, vaan heille riittää, että suullaan sanovat, Jeesus Kristus on minun elämäni Herra. Nyt on siis todistettu se, että uskosta osaton jopa satanisti pystyy siihen. Matteus 7.21. Ei jokainen, joka sanoo minulle, Herra, Herra, pääse taivasten valtakuntaan, vaan se, joka tekee minun taivaallisen isäni tahdon. Tässä se sanotaan. Ei sinne jokainen pääse, joka tunnustaa Jeesuksen Herrakseen. Moni sanoo minulle sinä päivänä, Herra, Herra, emmekö me sinun nimesi kautta ennustaneet ja sinun nimesi kautta ajaneet ulos riivaajia ja sinun nimesi kautta tehneet monta voimallista tekoa. Ja silloin minä lausun heille julki, minä en ole koskaan teitä tuntenut, menkää pois minun tyköäni, te laittomuuden tekijät. Kyse on siitä, että meidän pitää tehdä Jumalan tahto koko sydämestämme, eli tehdä parannusta silloin, kun me emme sitä pysty tekemään. Eli rukoilemaan siihen Jeesukselta apua. Aina kun me poikkeamme Jumalan tahdosta, meidän pitää myöntää se ja palata takaisin Raamattuun.
Sen tähden jokainen, joka kuulee nämä minun sanani ja tekee niiden mukaan, on kyseessä siis hänen tahtonsa ja Raamatun ilmoitus, on verrattava ymmärtäväiseen mieheen, joka huoneensa kalliolle rakensi ja tekee niiden mukaan. Ja rankkasade lankesi ja virrat tulivat ja tuulet puhalsivat ja syöksähtivät sitä huonetta vastaan, mutta se ei sortunut, sillä se oli kalliolle perustettu. Ja jokainen, joka kuulee nämä minun sanani, eikä tee niiden mukaan, on verrattava tyhmään mieheen, joka huoneensa hiekalle rakensi. Eli ei tehnyt Herransa tahtoa, vaikka tiesi sen. Eli teki tieten tahtoen syntiä. Ja rankkasade lankesi, ja virrat tulivat, ja tuulet puhalsivat, ja syöksähtivät sitä huonetta vastaan, ja se sortui, ja sen sortuminen oli suuri. Kuitenkin raha on yksi saatanan vahvimmista aseista, ja koska nyt haen varmuudella uskosta osattomia tekemään eksytyksestä selvää, juuri rahan voimalla on Raamatun mukaan saatana riitautunut itsensä kanssa, mikäli suunnitelmani toteutuu, ja nyt se on toteutunut. Ihmiset, joita eksytyksen paljastamiseen haen, ovat ehkä narkomaaneja, alkoholisteja, ja jokainen heistä tarvitsee rahaa saadakseen päivän annoksensa, ja koska aineiden käyttäminen vie heiltä kaikki rahat, ovat he valmiita tekemään epätoivoisiakin tekoja, jotta aineita saisivat. Tälle kohderyhmälle mä siis tämän alun perin pistin, mutta nyt tähän tuli satanisti, joka ei ole narkomaani eikä alkoholisti, vaan kunnollinen perheen isä. Nyt rahaa on tarjolla helpolla työllä, eikä edes rikoksia tarvitse tehdä, vaan lausua ainoastaan yksi lause ja päivän annos on siinä. Nyt mä haluan korostaa, että Henri ei ole narkomaani eikä alkoholisti, eikä ole hakemassa mitään päivän annosta, vaan teki maailman helpoimman asian 80. Niin kuin hän itse sanoi, tämä oli helpoin raha, mitä hän on ikinä housut jalassa ansainnut. Saatana kuitenkin vastustaa tätä ja siksi vapaaehtoisten löytäminen on hankalaa, mutta koska saatana itse on ehdokkaista tehnyt aineiden orjia, ajaa aineet käyttäjänsä saatanaa vastaan ja jossain vaiheessa, ehkä vasta ajan päästä, kaipaamani ehdokkaat löytyvät. Saatana ajautuu siis riitoihin itsensä kanssa ja eksytys tulee valoon ja kirkkaus voittaa pimeyden omilla aseilla. Tässä on siis se syy, miksi silloin joulukuussa 2020 mun hyvät kaverit ei suostuneet sanomaan mitään tähän videolle. Koska saatana sanoi, että et sano. Tässä nyt Henri sai aikaa harkita ja hän oman vakaumuksensa pohjalta myös suostui tähän. Sitten mulla on tässä vielä onneksi talletustilaa ja mä ehdin tähän pistää vähän perusteita, että esimerkiksi mormonit, jotka ovat myöhempien aikojen Jeesuksen Kristuksen kirkko, vannovat Jeesuksen nimeä, mutta eivät vaella hänen opeissaan. Heidän mukaansa kerran pelastettu on aina pelastettu, vaikka Raamatun mukaan, kun laittomuus pääsee valtaan, kylmenee useimpien rakkaus. Ja se kylmenee nimenomaan Kristusta kohtaan. Eli he ovat olleet jossain vaiheessa uskovia. Ja Raamatun oppeja kohtaan, eli Kristuksen tahtoa kohtaan. Johanneksen evankeliumissa Jeesus sanoi, että te olette minun ystäviäni, jos teette, kuten minä käsken teidän tehdä. Ja mä kohta annan niitä kohtia. Roomalaiskirja 10.10. Sillä sydämen uskolla tullaan vanhurskaaksi ja suun tunnustuksella pelastutaan. Eli se usko, jota meidän suumme tuo ulos, pitää perustua sydämen uskoon ja sydämen uskolla me tullaan vanhurskaaksi. Ja silloin me emme saa puhua Raamatun vastaisia oppeja, koska olemme poistuneet Raamatun ilmoituksesta. Usko Jeesukseen on sitä, että me uskomme sen totuuden, minkä hän tahdokseen ilmoittaa. Hänen nimensä uskominen on hänen opeissaan vaeltamista. Raamatun totuus on se, että ilman pyhitystä ei kukaan ole näkevä Herraa. Ja Johanneksen evankeliumi 17.17. Jeesus rukoilee isäänsä näin. Pyhitä heidät totuudessa, sinun sanasi on totuus. Ja nyt muistakaa, että ilman pyhitystä ei kukaan ole näkevä Herraa.
Ja Jeesus rukoilee isänsä, pyhitä heidät totuudessa. Sinun sanasi on totuus. Meidän siis tulee valtaa sanassa sen mukaan, nöyränä Raamatun ilmoituksen edessä. Tai emme muuten pyhitä. Ja nyt, koska Jeesus rukoilee isäänsä, että pyhitä heidät totuudessa, sinun sanasi on totuus, on loppujen lopuksi kyse siitä, vastaatko sinä tähän rukoukseen ja aloitat elämäsi pyhittämisen. Ja alat valtamaan sanan mukaan, tehden synneistäsi parannusta, kaikesta Jumalan tahdon vastaisesta, koko sydämistä parannusta. Kun puhutaan uskon teoista, niin Jaakobin kirjassa sanotaan, että usko ilman tekoja on kuollut. Ja siellä myös sanotaan, että riivaajatkin sen uskovat. Sinä uskot, että Jumala on yksi, riivaajatkin sen uskovat ja vapisevat. Siinä siis sanotaan, että riivaajat uskovat kolmiyhteiseen Jumalaan, joka on yksi. Jumala on isä, poika ja pyhä henki yhdessä. Raamatussa on myös kohtia, jossa riivaajat tunnustavat Jeesuksen lihaksi tulleeksi. Siellä on kohta, jossa, mä en muista nyt sen papin nimeä, sen pojat, 7 poikaa lähti ajamaan riivaajia ulos ihmisestä sen Jeesuksen nimeen, jota Paavalikin saarnaa. Ja riivaajat sanoi niille, siis tässä puhun nyt riivaaja niille, että Jeesuksen me tunnemme, tässä riivaaja tunnustaa tuntevansa Jeesuksen. Ja Paavalin me tiedämme, mutta keitäs te olette? Ja tämän jälkeen nämä 7 veljestä sai turpaansa ja ne riisuttiin alasti ja ne joutui juoksemaan karkuun. Siinä siis riivaajat tunnustavat tuntevansa Jeesuksen. Pimeys on lähtöisin kirkkaudesta ja ne tuntevat kyllä sen, kenen luota he lankesivat. Eli Jumalan ja Jeesuksen ja Jumalan pojan. Ja sitten on kohtia, jossa riivaajat ovat lihaksi tulleen Jumalan pojan edessä. Yksi kohta on sellainen, että ollaan synagogassa ja Jeesus ajaa ihmisestä ulos riivaajan, joka sanoo ensin Jeesukselle näin, että mitä tekemistä sinulla on minun kanssani, meidän kanssamme, sinä Jumalan pyhä, oletko tullut tuhoamaan meidät ennen aikojasi? Ja sitten Jeesus sanoo sille, että poistu siitä ihmisestä. Ja se riivaaja henki poistuu siitä ihmisestä niin, että se ihminen huutaa siellä tosi kovaan ääneen. Ja siinä oli se riivaaja, joka huusi sen ihmisen kautta tuskasta, kun joutui poistumaan. Eli oletko tullut tuhoamaan meitä ennen aikojasi? Tässä riivaaja henki sanoi hänen edessään seisovalle ihmiselle, Jumalan pojalle, joka on lihaksi tullut, että sulla on valta ajaa mut pois. Ootko sä tullut tekemään se ennen aikojasi? Sitten Raamatussa on kohta, jossa riivattu, jonka koko kaupunki tuntee, majailee haudoissa ja luolissa ja hakkaa itseään. Tämä riivattu kuitenkin tulee Jeesuksen eteen ja heittäytyy hänen eteensä makaamaan. Ja riivaaja henki puhuu hänen kauttaan. Ja sanoo Jeesukselle, joka seisoo hänen edessään lihaksi tulleena, että sinä, Jeesus, Jumalan poika, mitä tekemistä sinulla on minun kanssani? Vannotan sinua Jumalan nimeen. Lähde pois täältä. Ja Jeesus oli just sille sanomassa, että lähde pois, mutta koska riivaaja henki alkoikin puhuttelemaan häntä, hän kysyi siltä, että mikä on sinun nimesi? Ja riivaaja henken täytyy olla rehellinen Herransa Jeesuksen Kristuksen edessä, joka on lihaksi tullut siinä hänen edessä ja sanoi, että minun nimeni on Leegio, sillä meitä on monta. Sen jälkeen riivaaja alkaa anelemaan Jeesukselta, että älä vaan aja meitä pois tältä seudulta. Ja Jeesus sanoi, että no tuolla on 2000 sikaa, menkää niihin. Ja niin ne 2000 sikaa, Leegio, siis siellä oli ainakin vähintään 2000 pahaa henkeä, menivät näihin 2000 sikaa ja ne juoksivat järveen ja hukkuivat sinne. Riivaajatkin siis uskovat, eikä usko voi ketään pelastaa. Se sanotaan Matteuksen, Jaakobin kirjeessä, ja siinä eihän usko voi ketään pelastaa. Tämä usko, jossa nämä riivaajahenget todistivat uskovansa ja tuntevansa Jeesuksen, ei heitä pelasta, koska he vaeltavat hänen oppiensa ulkopuolella ja tavoittamattomissa, eivätkä aiokkaan tehdä parannusta. He omalla suullaan tunnustivat tuntevansa Kristuksen. He omalla suullaan sanoivat, sinulla on valta ajaa meidät pois ja tuhota meidät.
He omalla suullaan siis tunnustivat, että se ihminen, se Jumala, joka siinä lihana seisoo heidän edessään, on Jumalan lihaksi tullut poika. Kaiken tämän he omalla suullaan tunnustivat. Mutta he eivät vaella hänen opeissaan. Ja nyt siis on tullut todistetuksi se, että uskova voi sanoa, että Jeesus Kristus on kirottu. Ja uskosta osaton voi ilmoittaa Jeesuksen Kristuksen Herraksen, jopa satanisti. Minä olen tunnustava Kristususkova, joka teen koko sydämistä parannusta. Ja vaellan vain hänen oppiensa mukaan. Ja olen tullut tänne vain todistamaan eksytyksen eksytykseksi. Ja jos te haluatte sanoa, käyttää tätä videota minua vastaan niin, että takotunnustaa saatanan omaksi herrakseen, niin kai teidän täytyy nyt tunnustaa se tosiasia, että tässähän vain kaadettiin eksytys. Se ei ketään pelasta, että pystyy sanomaan suullaan, Jeesus Kristus on minun elämäni Herra. Lahdessa on sellainen kuuluisa pappi. En nyt tähän sen nimeä tahdo sanoa, sillä jos hän tekee parannuksen, niin mä joudun poistamaan tämän videon YouTubesta. Tämä on sellainen pappi, nuori mies, joka on hyvin pidetty kristiuskovien parissa. Hän tekee live-rukousvideoita. Ja hän pitää seurakuntaansa Lahdessa. Hän kysyi yhdessä videossaan, että hei, pystyttekö te kaikki tässä seurakunnassa sanomaan, Jeesus Kristus on minun elämäni Herra. Jos pystytte, niin teissä asuu pyhä henki. Tämä on raamatullinen totuus. Näin se julisti siellä. Ja koko seurakunta vastasi, Jeesus Kristus on minun elämäni Herra. Ja tämä pappi oli hyvin tyytyväinen. Mutta se, joka kuvasi tämän videon, niin ei sanonut. Ja tämä pappi sanoi sille kuvaajalle, että hei, sä et sanonut. Niin otetaanhan nyt selvää, että sinäkin sen varmuudella pystyt sanomaan. Ikään kuin, jos ei hän olisi sanonut sitä, niin hän ei olisi ollut uskovainen. Uskomme tulee perustua Jumalan tahdon mukaiseen vaellukseen, tai me emme ole uskovia. Mä olen yhtenä ylläpitäjänä profetian sanaryhmässä. Ja sieltä, tästä kun mä tämän papin siinä ryhmässä osoitin eksyttäjäksi, niin sieltä erosi monta loukkaantuneena, monta uskovaa. Ja myös sieltä jouduttiin erottamaan riitelijänä monta uskovaa, jotka eivät ottaneet totuutta vastaan, että kuka tahansa pystyy sanomaan Jeesuksen Kristuksen ja Herrakseen, jos tahtoo. Henri tässä, kun se seisoi, hän seisoi, niin puhu täyttä asiaa. Elikkä ottakaa se raamatun ilmoitus teidän sydämeen, tai teidän talolle käy niin kuin tuossa tuo raunio. Se on hiekalle rakennettu, koska ette tee hänen sanojensa mukaan, jota sanotte seuraavanne. Matteuksessa Jeesus sanoi, että se, joka tekee näiden sanojeni mukaan, eli raamatun ilmoituksen mukaan, on verrattava viisaaseen mieheen, joka talonsa kalliolle rakensi, eli raamatun ilmoituksen varaan, eli Kristus kalliolle, hänen tahtonsa varaan, jota sanoikin seuraavansa. Ja se, joka ei tee, on verrattava tyhmään mieheen. Sellainen on siis tyhmä mies, joka väittää, että Jeesus Kristus on minun elämäni Herra. Ja se valehtelee, se on valehteleva suu, joka ei vaella hänen tahdossaan. Ja tee niin kuin Jeesus tahtoo. Eli ei tee hänen tahtonsa vastaisesti tieten tahtoen. Ja jos tekeekin, ei tee parannusta. Eli meidän, jos me tehdään tahallista syntiä, meidän pitää tehdä parannus ja palata takaisin Raamattuun, jotta voimme vaeltaa Kristusyhteydessä, eikä meidän talolle käy niin kuin tolle. Mulla on tässä hetki vielä talletustilaa, ja jos tähän nyt vielä jotain tulee. Luukkaassa Jeesus sanoo, että se palvelija, joka tiesi Herransa tahdon, eikä tehnyt, sitä rangaistaan monilla lyönneillä. Ja se palvelija, joka ei tiennyt Herransa tahtoa, mutta teki niin, mikä lyöntejä ansaitsee, sitä palvelija rangaistaa paljon pienemmillä lyönneillä. Kyse on siis siitä, kun Jeesus lähtee hakemaan eksynyttä ja ilmoittaa synnin synniksi, hänen tahtonsa vastaiset teot, hänen tahtonsa vastaisiksi teoiksi Raamatulla, niin tämä eksynyt, kun Jeesus on jättänyt ne 99 lammasta sinne ja lähtenyt sitä eksynyttä lammasta hakemaan, niin tämä eksynyt itse päättää, palaako Raamattuun ja kuuntelee Herransa Jeesuksen Kristuksen ääntä, jossa hänen tahtonsa vastaiset, eli synnit,
hänen tahtonsa vastaisiksi, eli synneiksi. Raamatulla ilmoittaa. Pyhä henki ilmoittaa Raamatussa synnin synniksi. Ja siksi se vaatii nöyryyttä Raamatun oppeja kohtaan. Ja jos se palvelija, joka teki vahingossa herransa tahtoa vastaan, ei myönnä sitä, että mä oon tehnyt herrani tahtoa vastaan, niin siitä on tullut tahallista ja ne raipan iskut kovenee. Hebrealaiskirjassa sanotaan, että jos me tahallamme teemme syntiä, päästyämme totuuden tuntoon. Eli kun meihin on tullut pyhä henki, ja me tiedämme, että tässä on punainen lanka, Raamatun ilmoitus, siellä Jeesus ilmoittaa tahtonsa, niin ei meillä ole enää pelastajaa, vaan hirmuinen tuomion odotus ja tulen kiivaus, eli pitää tehdä parannus. Lukekaa Johanneksen evankeliumi 14, 15 ja 17. Siellä Jeesus sanoo, että jos te pysytte minussa, te pysytte minun rakkaudessani. Ja se, joka minun rakkaudessani pysyy, pitää minun käskyni. Se, joka ei minua rakasta, ei pidä minun käskyjäni. Johanneksen evankeliumi 14, 15 ja 17. Siellä Jeesus itse sanoo, kuinka me pyhitymme. Ja se on silloin, että me pidämme hänen sanansa, hänen käskynsä, hänen oppinsa. Eli me pyhitymme hänen oppien varassa vaeltaen, nöyränä niissä. Ja myönnämme aina, kun olemme poikenneet niistä. Ja palaamme takaisin hänen oppeihin, eli teemme parannuksen. Kiitos Jeesus Henristä ja kiitos Jeesus, että siunaat kuulijat. Aamen.